Lipari, kesän omatoimisen jälkeen joukko on ollut nyt pari päivää jäällä. Miltä pohkeissa tuntuu? No kyllähän nyt vähän painaa, että on tässä aika kovaa mentoa ollut testiä jäätä, että ollut kyllä ihan napakkaa menoa näin heti alkuun. Kuinka paljon sä ootit jo kesän jälkeen jäätreenien alkua? No kyllähän sitä ootti, että pääsee taas tuohon itse asiaan, että tuossa on kuitenkin pari kuukautta vedetty nyt kuivaharjoittelu, että kyllä, kyllä se jää tulee aina. Se kun alkaa tossa, niin se on mukavaa. Tänään oli mukana myös noin molemmat ulkomaalaisvahvistukset. Minkälaisia jätkiä Matt ja Nick on? No hyviä äijä, ei mitään. Koitetaan toivottaa tervetulleeksi tänne. Ja että heillä olisi mahdollisimman hyvä olla täällä. Että hyviä äijät painanut. Sä tulit Kouvolaan tuolta Lappeenrannasta. Mikä sai valitsemaan KK? KK on ammattimainen organisaatio ja täällä on mahdollisuus menestykseen. Sen takia valitsitään ja täällä on hyvät oltavat ja hyvä joukkue. En tiedä, ei ole mitään pahaa sanaa koulusta. Minkälainen pelaaja sä oot? No aika sellainen terrierimäinen, taistelee loppuun asti. En nyt pidä itsenään minä ihan kiekolliseen liiderin tai sellaista joukkuepelaajana.